No niin, minulla on tässä Linda Palin, joka äsken ratsasti Tricolorilla ensimmäisen kierroksen. Aika huikeeta menoa oli tuolla kolmoissarjalta seuraavalle Oxerille ja Kaarten ympäri ja vielä seuraavalle seiskaisteellekin. Aika lailla ilman yhtään pidät, että oliko se niin kuin sä olit suunnitellut? Kyllä se aika lailla oli, kun se tarttee vedelle vähän. Se ei tykkää sitä hirveästi pitää, kun se on vähän kuuma ja hermostuu siitä, niin se tykkää, kun saa vähän mennä. Ja itse ajatella, se tuli kuitenkin hyvin niin kuin se just, ettei jää kaarteisiin liikaa nykimään. Siis itsehän on videolta nähnyt, mutta radan jälkeen jäi ihan hyvä fiilis ainakin. Okei, sitten sen jälkeen sä otit kyllä tälle 8-pystylle hyvin takaisin ja loppurata olikin sitten oikein niin kuin suunnitelmallisen näköistä ja näin poispäin. Mutta toihan on ominaisuus, jota sä aiot tietysti nyt myös hyödyntää, liikkua sujuvasti koko toisen kierroksen läpi. Mikä sun taktiikka on? Ykköseltä mä ajattelin lähteä heti reippaasti kakkoseen liikkumaan just, että päästä hyvin etenee mahdollisimman vähillä pidätteillä. Sitten kolmoselle varmaan tosta edestä ja sitä pystyy aika nopeasti kääntämään kuitenkin, mutta lähinnä se just, että pääsee sujuu hirveästi ilman rytmimuutoksia ja pidätteitä, niin ainoa, että sarjalle vähän odottaa taas samalla kuin perusradalla, mutta muuten sujuvasti. Siinähän oli tämä harmaa sarja, joka on nytkin mukana toisella kierroksella. Se on nyt 6, se oli 9 äsken. Siinä tuli aika paljon pudotuksia. Onko sulla teoriaa siitä? No en mä tiedä, se väli oli ehkä vähän lyhyt, jos jollain tuli jotain rytmimuutosta siihen, tai sitten harmaa väri, harmaa, niin kuin vaikeampi hahmottaa. Vaikea sanoa, en mä oikein tiedä. Itse mä olin niin kuin katsovina, että vaikka ne tuli hyvin perille, niin silti sieltä tuli kaiken näköisiä löpsähdyksiä, että varmaan se harmaa väri just teki sitä. Okei, ei mitään, me verryttelymme ja tsemppiä matkaa. Kiitos.